Jumalan armoa ja rauhaa sulle kuulija. Tiedätkö, että Raamatussa on elämän ohjeita, syviä viisauksia siitä, miten elämässä pysyy rauha myrskyjen keskellä ja miten hankalissakin elämäntilanteissa ihmiset on voinut kokea iloa ja rauhaa ja toivoa toivottomuuksien keskellä. Ja miten esimerkiksi vainotutkin Jeesuksen Kristuksen uskovat ympäri maailmaa, niin saa lohdutusta Jumalan sanasta. Me on helppo kiitellä silloin, kun meitä kiitellään ja rakastaa niitä ihmisiä, jotka meille tekee hyvää. Raamattu puhuu siitä, mitä hyötyy siitä, että teette niille ihmisille hyvää, jotka muutenkin tekee teille hyvää. Sitten kun tullaan tilanteeseen, jossa ihmiset puhuu pahaa, kohtelee väärin, epäoikeudenmukaisesti, kiroavat, vainoavat, heittelevät tikareita, lausuvat vääriä todistuksia ihmisistä, haluavat satuttaa, niin silloin astutaan maaperälle, joka meille ihmisille on tosi vaikea. Että miten me pystytään antaa anteeksi niille, jotka meitä vastaan rikkoo ja siunaamaan niitä, jotka meitä kiroavat. Se ei ihmiselle kovin helppoa olekaan, mutta Jumala sanassaan antaa ihanan lupauksen siihen, että siunatkaa niitä, jotka teitä kiroavat. Ja antakaa anteeksi niille, jotka ovat teitä vastaan rikkoneet. Me jokainen joudutaan elämässämme tilanteisiin, että meidän valittava joko anteeksiantamuksen tai katkeroitumisen tie. Se voi olla hyvinkin lähellä tai sitten se voi olla jossain vähän kauempana, mutta on tarkkaa varjeltava, että mitä sinne sydämeen istuttaa. Jeesus sanoi, että jokainen hyvä istutus, jokainen rikkaruoho revitään juurineen. Jumala haluaa tehdä meidän sydämessämme semmoista kyntötyötä, syvää kyntötyötä. Hän näkee ja tutkii meidän sydämet. Jumalalle ei mikään ole salassa, vaan kaikki on paljastettua hänelle, jolle kerran meidän elämästämme tehtävä tili. Ja Raamattu itse sanoo, että jokaisesta turhasta lausesta ja turhasta sanastakin meidän on tehtävä tili elämässämme. Onneksi Jeesus Kristus vuodatti verensä meidän syntiemme tähden Golgatan ristillä. Ja joka päivä on armo uusi ja joka päivä on mahdollisuus aloittaa puhtaalta pöydältä. Murhamiehetkin ja pahan puhujatkin saavat uuden armon, uuden alun elämässään, kun suostuvat ottaa sen lahjan, Jumalan ihanan lahjan vastaan, nöyrtymällä Jumala edessä. Ajattelin, että se on niin yksinkertaista. Miten meillä ihmisiä saattaa mennä siihen vuosikymmeniä ja miksi joku ei nöyrry ollenkaan? Mä uskon, että meillä uskovilla on todella pysähtymisen paikka myöskin siinä, millä tavalla me kohtelemme toinen toisiamme ja ihmisiä, jotka ei Jeesusta vielä tunne. Raamattu sanoo, että keskinäisestä rakkaudesta ihmiset tuntee meidät hänen Jeesuksen opetuslapsiksi. Ja kyllä mulla sydämen suuri suru on, että kuinka rakkaudettomia me uskovat voidaan olla. Ja mä ajattelen niin, että herätys on siellä, missä ihminen haluaa 100% elää antautuneena Jumalalle ja tahtoo Jumalan sanaa rakkauden kuuliaisuudessa noudattaa. Se ei ole taakka, vaan se on ihana vapaus. Kuuliaisuus tuo vapauden, se tuo ilon, se tuo keveyden. Ja Jeesus sanoi, että hänen kuormansa on kevyt ja hänen ikensä on kevyt ja hänen sanansa noudattaminen ei ole raskasta. Ei me voida jumalattomille ihmisille, niille, jotka ei Jeesusta tunne, niin mennä paukuttamaan Jumalan mielenmukaisia päätöksiä. Ei, vaan ensin tullaan ristin juurelle, nöyrytään ja Jumala alkaa tekemään työtä kyllä jokaisessa hänen omassaan, joka tahtoo lähteä Jeesus-tielle. Ja se, että me nostetaan yksi synti ylitse muiden, niin mä ajattelen, että meidän tulee julistaa ilosanomaa Jeesuksesta ja veren evankeliumia ja se tekee aikaa. Jumalan sana tekee sen aikaan, että hän näyttää todeksi synnin, vanhurskauden ja tuomion. Se, että me nostetaan tikun nokkaan jotkut tietyt ihmisryhmät, niin saattaa ehkä sumentaa meidän oman sydämemme tilan. Että Jumala tahtoo tehdä meidän, sun ja mun sydämessä sitä työtä, jotta meidän sydämet olisi puhtaina, pestyneen Jeesuksen verellä. Ja sitä myöden Jumalan rakkaus saisi täyttää meidän sydämet niin, että me voitaisiin rakastaa ihmiset Kristukselle. Se ei tarkoita sitä, että me pehmitetään niin kuin sanomaa, vaan että ilosanoma on se ristin veren evankeliumi, että jokainen ihminen on syntiä tehnyt ja Jumalan kirkkautta vailla.
yhteys Jumalan kanssa on poikki, mutta Jumalan rakkaudessaan lähetti Jeesuksen tänne kärsimään meidän tähtemme, jotta meillä olisi rauha itsemme, Jumala ja lähimmäistemme kanssa. Ja se on valtavan suuri ilosanoma, kun Jumala ymmärryksen avaa. Ja me tarvitaan siihen se omakohtainen pohjakosketus. Ehkä se on nämä videot, ehkä se on joku traktaatti sulla kadulla, ehkä se on joku yksinäisyydessä huokastu, että Jumala, jos sä oot olemassa, niin auta. Silloin kun mä näen, että ihmisillä on ahdistusta, hätää elämässä, niin totta kai inhimillinen suru tulee ihmisen puolesta, mutta mä näen, että se on myöskin mahdollisuus. Kun meitä ravistellaan, kun meiltä niitä elämän turvia, mihin me ollaan takerruttu elämässämme ja korvattu se Jeesuksen muotoinen aukko meidän sydämessä, niin kun niitä Jumala alkaa rakkaudessaan meistä kuorimaan pois, niin silloin me voidaan löytää se todellinen elämä Jeesuksessa. Ja onni ei löydy sieltä sitku, vaan se löytyy sillä tavalla, että se on sivutuote, todellinen kestävä onni, joka ei olosuhteisiin liity, se ei olosuhteista riippumatta, niin se löytyy ristin juurelta. Se löytyy sieltä, että Jumala avaa sanansa ja saat tulla hänen opetuslapsekseen. Siis se on niin valtavan upea juttu ja sen takia mä näitä videoita teen. Ja myöskin koen, että Jumala haluaa tänä päivänä uskovia herätellä semmoisesta unesta, että ollaanko me käyty miellyttää enemmän ihmisiä. Me ollaan täällä Suomessa, kuulkaa ystävät, sellaisessa tilanteessa, mitä muualla maailmassa ei ole, ellei mennä vaikka Lähi-Itään, että länsimaisesta demokratiasta saatat joutua roviolle, tuomiolle, syytetyksi siteraamalla Raamattua. Päivin oikeudenkäynnin tulos hovioikeudesta tulee tuossa 1-2 kuukauden kuluessa ja tämä on hätähuuto meille uskoville. Synti ja laittomuus pääsee yhteiskunnassa valtaan, koska me uskovat ollaan hiljaa. Kun me ollaan alettu miellyttää ihmisiä ja mukauduttu maailmaa. Jumala antaa kyllä rohkeuden. Hän antaa siihen kyllä yliluonnollisen voiman ja viisauden ja saat elää yltäkylläistä elämää. Älä pelkää ihmisiä, älä pelkää siitä, että tulee niitä tikareita, vaan ole rohkea Jeesuksen seuraaja ja aloita vaikka siitä, että kerrot, mitä hyvää Jeesus on sun elämässään tehnyt. Sitä todistusta ei kukaan ihminen voi tyhjäksi saada. Ja mä haluan elää jatkuvassa anteeksiantamuksessa ja jättää ne pahan puhumiset ja vainoamiset ja muut oman onnensa nojaan. Jumala armahtakoon ja auttakoon heitäkin, jotka sydämessään pahaa ajattelevat. Ja eduskunnassakin ollaan puhuttu viime aikoina sananvapaudessa, uskonnonvapaudesta, ihmisarvosta ja todellinen ihmisarvo tulee sieltä Raamatun lehdiltä. Hän antaa ihmisarvon jokaiselle. Ja siitä todistuksesta haluan tässäkin yhteiskunnassa pitää kiinni. Ja Jumala käyttäkö muakin niillä areenoilla, niiden ihmisten parissa, joita olen kohdannut ja joita saan kohdata. Ja aivan sama on myöskin siellä yhteisössä, mihin Jumala on sut lähettänyt. On sitten työyhteisö tai naapurusto tai sukulaisten kesken, ystävien kesken, niin ole rohkea hänen todistajansa tavalla jos toisella. Ja aloita vaikka siitä, että kerrot, mitä sun elämässä on hyvää tapahtunut. Sun oma tarina, sitä ei kukaan tyhjäksi saa. Ole siunattu tähän alkaneeseen syksyyn, lämpimään, ihanaan, kauniin syksyn keskelle. Kiitetään siitä, että meillä on ruokaa. Kiitetään siitä, että meillä on täällä rauhaisat olot vielä ja meillä on vapaus julistaa vielä täyttä ristiveren evankeliumia ja meillä on täällä monenmoista hyvää. Jos et Jeesusta vielä tunne vapahtajanasi ja pelastajanasi, niin kutsu hänet elämääsi. Hän tulee sieltä särketystä, murtuneesta raosta. Sieltä se valo pääsee pilkahtamaan sisälle ja sun elämässä voi kääntyä aivan uudenlainen puhdas lehti elämässä. Ja hän tuo myöskin vapauden riippuvuuksiin, kun haluat todella irrottautua niistä ja elää vapaudessa. Älä pelkää. Jeesus sanoi monta kertaa, 365 kertaa Raamatussa sanotaan, että älä pelkää. Jeesus on maksanut täyden lunnan valtavasti sinusta. Olet hänelle valtavan arvokas ja Jumala on osoittanut rakkauttaan pojassaan ja osoittaa se tänäkin päivänä pojassaan, Jeesuksessa Kristuksessa. Pyydä hänet elämääsi jo tänään ja tunnusta, että olet elänyt hänestä erossa ja pyydä, että hän tulee sun herraksi ja vapahtajaksi. Saat kokea iloa ja täyttymystä ja Jumalan lasten välistä yhteyttä. Siunausta. Moikka!